että ketä olet ja mitä opiskelet? Olen Iida Aittomäki ja opiskelen matkailuliikenjohtoa. Selvä. Haka-Heliassa. Joo. No mikä näillä messuilla kiinnosti eniten? Mua kiinnosti se DMC-toiminta tuolla, Tumlarin toiminta, koska mulle ei aikaisemmin ole ollut selvää, että mitä DMC toimii, miten se on ja mistä se käsin toimii. Se on siis ulkomailta Suomea. Joo. Ja. Selvä. Eli oliko tämä hyödyllinen tämä messu sinulle? Oli, koska täältä sai tosi paljon kontakteja ja verkostoitua ja nyt on tosi monta käyntikorttia taskussa, oli laittaa harjoittelupaikkoja hakuun. No, onko joku tietty, mihin haluaisit harjoittelupaikkaa? Mä ajattelin, että mä voisin laittaa sinne Kontikille kyllä sinne omaan yritykseen, koska se on tosi mielenkiintoinen pienyritys, missä on tosi paljon moninaista toimintaa, jos olet oikeasti semmoinen, että sä sisäiset asioita paljon, niin sulla on paljon mahdollisuuksia sitten tehdäkin juttuja. Selvä. Aapakoski ja työskentelen Tallin Silojalla koulutuspäällikkönä. No, nyt tällä messulla oliko potentiaaliset Eli teillä on Tallin lupauksia? Kyllä. Täytyy sanoa, että sekä hotelli- että ravintolapuolelta ja matkailupuolelta löytyy meille nimenomaan sopivia potentiaalia mahdollisia uusia työntekijöitä. Tervetuloa! Entä miten tämä tapahtuma oli teidän mielestänne järjestetty? Täytyy sanoa, että aika hyvä ennakkotieto saatiin. Sen jälkeen meidän oma tiimi oli meihin yhteydessä sähköpostitse. Kaikki toiveet, mitä esitettiin aikatauluuseen ja pienille vinkkeinä, niin toteutui. Täytyy sanoa, että erittäin hyvin. Terveisiä koko järjestelytiimille ja meidän virkailijoille. Se on hyvä kuulla. Eli minkä vinkin antaisit täällä oleville opiskelijoille? Ehkä seuraavaa kertaa varten käy tutustumassa etukäteen eri palvelutuottajien ja yhteistyökumppaneiden internetsivuihin. Silloin sinulla on jo parempaa pohjasta